Ammuttiin tuossa Runebergin poikkikadulla silmään. Te ammuitte. En oo ampunut, mutta... No mun joku tästä kööristä. Kannattaa mennä ensisijassa ensihoitoon. Ensihoitoon. Nyt otetaan kuvia, selvitetään sosiaalisessa mediassa, että saadaan näytettyä millaisia vitu fasisteja te olette jokainen. Se on niinku se eka homma. Se ensimmäisen kysymyksen vastaus, niin tuolta pääsee pois alueelta. Joo, mutta te aletaan ampua rauhaomaisia mielenosoittajia silmään. Jos sanotaan, että ei mitään natsikulkua, että ruvetaan ampua ihmisiä silmään, niin silloin lähdetään mun mielestä vaarallisille vesille. Te olette vittua tosta työstä saa. Mä ymmärrän, että teidän idoli on sademies, mä ymmärrän, että on pakkaleen ja muuta, mutta hei, kamoo, yrittäkää nyt ajatella saatana omalla päällänne. Ampu silmään vittu. Joo, tuolla poikkikadulla. Tästä tulee Ilta-Sanomat. Joo, ei kun se on vittu levitetään vaan, että nähdään mitä fasistinen poliisi tekee. No mä voin soittaa nyt heti itse asiassa, että ampukaskaan noin sano mulle äsken soittaa lisää. Kyllä on hieno, äidit on ylpeitä pojista, äidit on ylpeitä pojista. Voisit mä kysyä yhden kysymyksen vielä? Joo. Niin minkä takia sun mielestä kaikki poliisit on fasisteja? No vittu, ne ampuu silmään ihmisiä, jotka osoittaa rauhanomaisesti rasismiin vastaan mieltä. Noi tulee väkivaltaisesti ampuu ihmistä silmään. Haluu testaa uusia aseita, vittu, sademiehen oppeja. Kyttiä tulee vaan vittu. Mutta mitä jos olit vaan... Oliko siinä pyydetty sitten niin poistumaan Minä kuitenkin? osoitin mieltäni natseja vastaan, mikä luulisi olevan kansalaisvelvollisuus, jokaisen ihmisen oikeus. Niin nämä on valinnut puolensa, ne ampuu saatana asettomia ihmisiä silmään. Kun on eri mieltä kuin niiden saatana oppii. Vitu fasistinatsu. Vanha punkbiisi kertoo, että ennemmin ussisi koiraa kuin poliisia, se pitää paikkansa.